No niin! Romut on kyydissä ja lähdetään Kemoraan Kaisan kanssa ajamaan pikku testit vielä. Mä oon yhden kerran käynyt ajaa sitä mikroautorataa ja sitten yhden kerran lyhyttä lenkkiä ja siinä ei oikein kerennyt keskittymään yhtään, kun kaikki on niin uutta ja jännittävää. Nyt ajattelin sitten, että mennään suoraan, kun on sillä tavalla kaikki ihan jo vähän enemmän tuttua, niin helpompi mennä ajamaankin. Ja ei siinä mitään. Lähdetäänpäs kahtomaan, kuinka siellä meni ja miltä hommat näyttää. Kaisa, sä voit nyt katkaista sen video. Mitä kai? Ohjaus tuntuu ouvolta, niin mä en tohtinut ajaa. Joo. Mä epäilen, että vaikka mä silloin merkkasin ja mittasin ton, miksi sanotaan tuossa säätö tuolle hammastangon tavallaan kosketuksella. Että mä jätin sen liian löyhälle, mutta se on pikkunen semmonen, sit mä en luota, niin mä tuin ajan. Mä katon sen. Mutta ei tietenkään oikeita työkaluja mukana, mitä tarvitsee. Joutuu vähän sävelemään. Kyllä. Mitähän se nyt saa? Meni vähän jäykäksi. Ihan inanen takaisin. Mä sitten kokeilla. Mut jotakin outoa tästä. Jotakin outoa tästä. Nyt. Kokeillaan nyt. No niin. Joo, nyt se ei oo jäykkä vielä. Tapaa ihan inasen kiippeily. Tää on vähän tämmöstä kokeilua. Säätöhommaa. Ei. Ollaan ihan vähän. Joo, tuosta se ääni tuli ja tuulasen välissä on pakko. Tiedätkö minkälainen on avata tämmönen sokka sormenpäillä, kun tuolla ei oo pihtiä mua. Niin. Loppua sormenpäin. No niin. Se on tällaista. Joo. Kun tekee itse elämässä ensimmäisen kerran hammastankoremontin. No niin, nyt kun sä lähdet päästään. Joo, läpät vaaka. Tukka silmä.
Siltä vaikutti. Rupes osuun toi, kun tuo on ollut niinku semmonen mitä mä pelkään ihan hirveästi tää lähtösuora ja tuon pääsuoran mutkauksia täynnä niin lujaa. Mä rupesin saamaan siihen vauhin kohdalle, niin koko ajan lujempaa sitten sinne tuonne ja koko ajan meni jarrutus myöhäisemmäksi. Ja nyt ensimmäistä kertaa sitten rupesi tuntua, että jarrubalanssi ei olekaan enää niin hyvä. Se lukihtoo etupyörät vähän liian herkästi. Ja vanne osui siellä kanttariin, ei sinänsä mitään käynyt, mutta vanteesta lähti palat. Ja se meni vaan linkussa, siellä on ne betonireunat tuolla. Niin betonireunat, niin se meni sivuluisussa siitä reunaa yli. Pikkusen osui vanteeseen. Sen takia mä kävin välillä tuossa kääntymässä, kysymässä yhdeltä. Tuossa oli joku kuski, että viihtikö kahtua, onko tällä rengas vanteella. Ei siinä mitään, hauskaa oli ja rajoja löydettiin taas. No niin. Kaikki hyvin. Oliko sulla hauskaa? Oli. Tuossa vähän niin oikein meni niinku, miten se nyt meni? Menikö niinku kilpailussa? No joo. Aha! Kyllä. On kätevä. Oh. Niin, ajetaan kyytiin ja lähdetään katsomaan niitä lapsia. Niin, selvä. Nyt se kuva. Nyt kuva. Nyt. No tuppa mä näytän. No niin. Nythän meillä on aikataulu semmonen, että auto pitäisi tiistaina olla Lemmetillä teippauksessa. Ja tietenkin virheetön. Niin, kun mä oon semmonen 1000 tilanteen mies, mulle käy ja sattuu, tapahtuu kaikenlaista. Niin minähän olin sitten, mä yritin olla fiksu ja noheva. Ja kun mulla on toinen maailman paras aseen tunkki, tämähän on muuten paras tunkki mitä maailmasta saa. Tämän parempaa ei oo. Kyllä. Mutta kun tässä on yksi semmonen nyt, mä oon löytänyt niin mikä on ennen ollut maailman paras ominaisuus, mutta nyt se on maailman huonoin tänä päivänä. Tämä on ainoa tunkki, mikä nostaa tämmöisellä liikkeellä täältä näin. Niin se nostaa pikkuhiljaa. Mä laitoin tämän tunkin tuonne perämuriikan alle. Ja vaan yhden sen verran, että justiin, että se on tyhjä pois. Nyt kun me pomppootettiin tuota Pulkkisen tietä sinne Kemoraan, niin se oli sillä pikkuliikkeellä nostanut tämän perseen ilmaan tästä. Ja tuppa katsomaan. Tuo alumiini painanut reijän tuonne lokasuojaan. Häh? Joo. Kannattaa ostaa parhaita työkaluja mitä rahalla saa, niin voi käydä näinkin. Mitäs sille tehdään? No mä nyt leikin ite maalaria, kun meidän maalari oli pääsiäisen vietossa ja ei lupautunut pääsiäisenä taas korjaamaan se. Eilen hain sen konepellin, kun se lenteli siellä edellisellä ajoreissulla. Niin hain sen konepellin maalauksilta ja nyt laitoin kuvan silleen, että nyt olisi lokasuojan korjuuta pika-aikataululla. Niin ei onnistu, sanotaan maalaa reille. Mutta sellaista. Joo, niin. Nyt on tosi pääsiäinen ja 3. päivä huhtikuuta. Huomenna pikavisiitti American Car Showhun. Siellä oli jonkin sortin pytty ottamassa uudesta moottoriurheiluaiheisesta vai oliko se moottoriaiheisesta YouTube-kanavasta. Niin menen huomenna käymään American Car Showssa ja käyn hakemassa sen. Kahtoo vähän autoja ja tapaan muutamia ihmisiä. Ja sä muuten lähdet munkaan. Joo. Niin sitten pari päivää mä kittaan tuota lokasuojaa ja maalaan sprayllä sen nyt, kun auto on muuten niinku karkki. Niin, ja 7. päivä mä lähden Unkariin. Niin se menee. Siitä kerrotaan lisää, mutta kilpamoottorin säätöä ja testiä ja muuta on luvassa Unkarista. Mä rupean nyt purkamaan ja tekemään lasikuituhommia, mitä mä haluaisin ikäelämässäni tehdä, mutta se on sellaista. Mä voin auttaa. Joka reissun jälkeen korjataan jotakin. Mä voin auttaa sua. Joo. Sä voit kuvata. Spraymaalilla. Niin. Maalaan sen. Telalla. No joo, siellä olisi lasikuituverkkiä, kittiä, maalia. Ja tässä olisi sitten tämmönen, minkä tämmöisellä milvaukeen karhun kielellä hioin tuosta jo alas. Ja jätin tarkoituksella tuon pohjamaton kuitua tuohon, että tähän pannaan nyt kuitua pieni pala, niin että silloin pohjaa tarttua tuohon.
tuohon noin. Niin. Sen takia jätin siihen tuon pohjan. Mitä luulet, onnistuuko tämä? Kyllähän me tässä onnistutaan, ei se siitä ole kiinni, mutta saksat on kanssa. Ei ollut tuolla Kamasan laatikossa. Aivan uskomatonta, että ei löydy. Mä oon kanssa aivan saatana yllättynyt. Joo. Sori, väärä sana. Joo. Piip. Piip. Joo, niin mäpä lähden nyt ehtiin saksia, niin päästään tässä työmaassa eteenpäin. Eikö mestari halua tähän määrään kovetetta? Nyt on kyllä semmonen homma, että se on eri mestari, minkä pitää nyt osata arvioida. Montako prosenttia se oli? Älä kysy, en ole lukenut ohjeita. Se on joku muutama prosentti. Niin se on. Pannaan tippu. Noin pieni pullo, niin ei voi kyllä paljon mennä. No nyt tulee jo melko jäykkää. Mä veikkaan, että Joo, tosi reunat on hiottu alas 500 asti ja nyt pannaan mattoa tuohon pieni pala. Ja mä en halua missään tapauksessa, että se matto tulee tavallaan liian korkealle. Ennen me tehdään kitillä se loppupinta siihen. Jatketaan. Siihen se vaan hartsi jysähti. joo, kyllä oli ihan sopiva määrä kovetinta näköjään. Joo oli, ei ollut liian nopea eikä liian hias. Joo. Seuraavaksi sitten kokeillaan, että minkälainen kovetin määrä me saatiin tähän lasikuitukittiin. Että Joo, pannaan ohukkerros lasikuitukittiä tuohon vielä ja sitten muovikitti lopuksi. Eikö se siitä? kyllä me tässä onnistutaan, mä uskon. Topias. Kerro Samuli. Siihenhän tuli paras kohta koko autossa. No, joskus sattuu vahinkoja. Ei uskois kahtaa tekijöitä. Joo, ja aikataulua. Joo, ennen kaikkea sitä. Joo, siinä se nyt on korjattuna. Kelepaa viiä teippihin. Joo, Samuli soitti, olisiko ollut kello 6, että olisi pikku kuituhomma. Eilen tuli kyllä valokuva, että jotain oli sattunut. Ei oo siitä kiinni ja sitten näin mitään. Kai se siitä yritetään tehdä ja yhdessähän me se tehtiin. Kyllä. Ei siinä mitään. Noin vaan. Noin vaan. Joo, se olisi tiistaina Unkarin lähtö ja tiistaina pitäisi auto mennä teippiin ja arkipäiviä ei ole auki, niin sä kävit hakee puhelintilauksella maalit päivällä ja Joo. kitit ja hiomapaperit ja Joo, ja lasikuitua oli hyllyssä itsellään. Jostain syystä. Huomenna kyllä tarvii itekin sitä, ettei oo siitä kiinni. joo. Se olisi siinä Joo, tältä iltaa. tältä iltaa. Kiitos yhteistyötä. Ei mitään. Oli mukava kahtoa vierestä. Ei ihan koko aikaa, ei tarvinnut, mutta Joo. kyllä se siitä tuli. No niin. No joo, se olisi raakateipille teippaukseen lähtö Viestalla ja saatiin tosin toi ventti tosta korjattua tosta lokasuojan kaaresta tai se reikä, mikä siinä oli melkein 5 senttinen reikä ja pesin sen valmiiksi tuollaisella rasvanpoistoaineella ja semmoisella, että varmasti saa teipi ottaa kiinni. Ja tosi nyt maanantai ja huomenna on sitten Unkariin lähtö ja auto jää sillä aikaa teipattavaksi ja niin poispäin. Lähdetään hetken päästä viemään se Laihialle raakateipille. Mut joo. Viimeisen kerran näkee ilman teippiä nyt sitten auto, että jännä nähdä paljon se muuttuu sitten. Mutta semmoista. Maha sisään. No koko ajan. Mä yritän. Koko ajan. No niin, nyt se on siellä takana. No niin, miten? Kato miten kettiä. Kyllä vaan kuulee. Tää on raskasta tää tänne meneminen ja pöitten kiinni laittaminen. Onneksi on hiilikuitukypä.
Pullistuuko posket? Komiat on poski. No joo. Niin, Onko vähän liian pehmeä takarikka? Onko vähän? joo. Mutta pito on paljon huonompi kuin niillä ylivanhoilla rossipyörillä. Niin joo. Se, Kato kääriin tätä pintaa täältä. joo, kato kun se tekee semmosen, että ensimmäisen kierroksen kaksi. Ensimmäisen kierroksen kaksi, niin mulla tuli se tunne, että mä en tohi mennä lujaa kurviin sisälle, että tuo keula niin kuin ei pidä. Ja se puskee ja se luistaa. Mutta se alkoi toimia se keula. Se toimii ihan mukavasti. Mutta ja ei tullut enää yhtään sitä tunnetta, että tällä ei tohi mennä johonkin, ettei se kääntyisi. Mutta toi perä on semmonen, että kun mä teen näinkin, niin se lähtee. Joo. Nappulan vara. Niin. Nämähän on sadekelillähän nämä on. Nämähän toimii aivan hienosti. Se voisi olla, jos tulee semmonen raju sade, niin ottaisi eteenkin tommosen Streetwear 100. Ja taakse vaikka ottais 285 tommosen TV 100. Se käärii tämän nappulan täältä. Niinku täysin tuon. Joo. Se pyöristää tuon niin, että se menee niin, että täällä voi varmaan yhden kierroksen aina ajaa. Joo. Paikalta lähtee yksi kova kierros sen Niin. testää. Mut sitähän nyt pitäisi periaatteessa testaakin justiin ja antais vähän jäähtyä. Mut se, että edelleenkin, niin vaikka tuo rengas nyt on ihan joku mitä sattuu, niin se on niin tosi looginen. Se on niin järkevä käytöksinen tuo auto, että sillä on niin yhden kurvin aikana sä opit ymmärtämään se, että mitä se milläkin renkaalla tekee. Se on niin tosi helppo viedä siihen rajalle. Joo. Niin kuin tuossakin huomasin, niin sehän luisteli aika paljon joka paikassa. Se on, mä tykkään siitä, miten se käyttää. Mä uskon, Tomi, niin ne ei oikein pysty tekemään tälle mitään. Nyt. Ainut, että pitää sanoa Häh? kylmällä renkaalla aina paikalta lähtee yksi kierros. Niin. Kyllä, että sulla on kylmä renki. Mutta tällä etukumilla mä en tohi mennä tuonne niin kylmänä. Se ei tartu sille. Ei, kun se on ihan semmonen. Joo. Se työntää suoraan. Ne ensimmäiset kierrokset molemmat oli tavallaan niin, että pinta ei ollut hätinä rikki. Niin kun meni tuonne kurviin, niin se tuli semmonen tunne, että se lähtee näin ja sitten se lähti pikkuhiljaa kääntyä. Mutta tää on justiin se, mitä mä halusin. Nyt mä pystyn ajaa niin kuin tällä renkaalla mä löydän sen rajan. Mä pystyn ajaa vaikka ympäri ton radan niin, että se justiin pitää. Mm-hmm. Ja mä halusin sen nähdä, että mitä se tekee, jos se ei pidä. Niin se on niin kuin tosi järkevää, miten se menee. Onkohan tällä nyt merkitystä sitten, kun tämähän on ulompana tämä vanne, mitä se rossipyörä on. Heikentääkö se sitä nurkanpitoa? Kyllähän se aina heikentää sen pyörän painetta, mitä leviätä tässä on tulossa. Niin, tää on joku 10-15 milliä ulompana tämä ulkoreuna. On tuolla tommonen, joku tuo 15 nyt peisi. Joo. Kun näitä vanteita ei saanut samalla ET:llä mitä ne 17. Joo, tosi paljon hitaampi kuin rossipyörällä. Niin, se kato, se menee ton nappulan varassa, niin tulee. Joo. Se on semmonen vetelähän se. Joo. Siinä aika lailla rullaa. Niin se rullaa se heti. Vetelä paskasi. Vetelä paskasi. Joo. Veteellä niinku kuskikin. Niin jämäkkä. Joo. Tuolla sytkäkatkolla ei tee yhtään mitään. Miksei? Mihin sitä tarvii? Voittaako sinne mukaan aikaa? Siitä on niin, saa vaan vetää, kato. Kun rupeaa vetää ja sä vasurilla rupeat jarruttaa, niin sulla on koko ajan jalka sillä ja kato jarrulla. Sidot sinne. Sitten kun oikein semmosia syheröitä, niin täällä on koko ajan toinen jalka jarrulla. Pitääkö se olla? Joo. Siinä on hirveän kiire, hiki tulee ja kaikkea kauhiaa touhuasta mitään. Koko ajan pitää heilua. Koko ajan heiluu joka paikkaan, kato kaikki heiluu, hirviä touhuttamista. Heinäpaaleja ja kaikkia paaleja, voi vaikka mitä kuule, niin hirviästi touhuttaa.
Ja tällä viikolla tullaan ne varsinaiset pyörät, millä pitäisi ajaa. Nyt mä rupesin jo pelkää, että eihän ne ole liian pehmeät. Eikä se niin, kato, kun sulla on ihan kylmä pyörä, kun tätä. Se justiin kerkiä lämmetä, niin se alvettaa. Ei se niinku, ei ne oo. Ei. Tää voisi olla saikkelillä hyvä pyörä. Juu. Niin on. Hyvä sadekelirengas. Joutuu ajaa sitten Ämeriltä näille kyllä 100 räntä. Eikö se? Sahto. Ei. Joo. Ei. Joo. Onko se tosissaan? Joo. Ei. Joo. Onko se muka kahtonut tästä? Oh. Eihän ne tiedä edes seuraavalle päivälle. Sano nyt kai se jotain. Jotain. Kai sanotte jotain. Onko se nyt, jos se on oikein kunnolla märkä ja kylmä se asfaltti, niin onko se leveä vai kapea pyörä parempi? Kapia. Lämmenee kevään. Auttaako se, jos on jääkylmä ja märkä? Auttaa se. Joo. Se lensi taas. Voi. Voi perhana. Jopa siellä rupeaa olemaan konepelti paikalla, että päästään jatkaa harjoituksia. Se on ihan älytön paljon, kun tää voi työtä. Ja sadekelirenkaalla. Niin. Joo. Ei, se on hyvä. Kuinkahan nopea tämä oikein on, jos pannaan oikea rengas? Hoitetaan. Onko sulla mukana mitään? Ei. Ei onneksi. Eikö oo mitään? Näillä renkailla se keula, se on ensimmäinen kurvi, toinen kurvi, sen jälkeen se keula ei enää haittaa. Joo, mutta kato, se on niin määräävä tuo takapää, kun se on niin paljon eri. Tässä on vähän niinku sama renveeri. Niin vähän ottaa yliottaa. Tuliko se mitään jälkeen? Ei, pikku. Saitko videolle? Sai. Se oli jo toinen kerta. Niin. Ei tuonne vaan. Tää meni paremmin kuin se ensimmäinen. Niin joo, ei tullut katolle eikä mitään. Ei, pikkujälki. Joo. Ei, mutta se on niin hyvä ajaa. Ei se ole ihan älytön, miten hyvä se on. Hyvän näköisesti. Ja niin kuin, tiedätkö, kun paiskaat sen noin niin kuin tosi. Se ei niinku, ei mitään ylimääräistä. Ei. Kehun vähän.
Hienosti sä menet. Joo, kiitos. Joo. Tuli heti hyvää mieli. Äkkiä sä kehit. Ei, mutta tää on ylivoimaisesti paras auto, millä oonhan mä nyt kokeillut ralliautoja ja kaikkia, mutta siis ihan käsittämättömän hyvä auto. Ei menee kyllä hyvän näköisesti. Kyllä Mulla on kypärä mukaan. Mutta ei se, sillä sytkäkatkolla ei tee kyllä yhtään mitään. Kyllä kytkimellä vaihdetaan, ei se. Ei. Jotenkin se on tämmöistä sähälä. Ei se nopeuta sitä yhtään. Sinne No ehkä niinku edellisestä kiihytyksestä se meni lujempaa tuonne suoraan päähän. Mä vein kyttymään. Viimeistä neulansilmää, että mä voin avata se aikaisemmin. Nythän mä joudun mennä niin myöhään, että mä avaan ja silti se mennään mennä leveäksi. Et mun pitäisi vaan päästä ennemmin tuohon sisälle tai niinku eri lailla tuohon viimeiseen. Niin, jos et voi ajaa kahdella lailla keski-eurooppalaisittain tai sitten niin kuin suomalaisittain. Mikä tuo mun tyyli on? No se oli ehkä vähän keski-eurooppalainen. Monethan ajaa sen piikiksi tuonne noin ja sitten sieltä näin. Niin. Sitten jos tänne tulee ranskalaisia asfalttispesialisteja, niin ne hinkkaa koko sisäreunaa. Ne ajaa sisäreunaa koko matka. No ja siihen sen lyhyvän lenkin vaan siitä ja sillä. Siihen mä niinku yritin, mutta sitten mä niinku avaan liian aikaisin tuohon, niin se painuu leveäksi tuohon. Deisää meni komeasti varmaan suoraan lentiä. Kuuluu asia. Joo. No joo, otetaan hetki ja vetästään vielä. Ei vaihe missin tuolla. Ei se haittaa. Hakee rajoja vähän ja kokeilee kaikkea. Aika hyvin menee, on helvetin liukkana renkaalla. Tomi taas yhdet treenit ajettu. Riftingi pyöri. Riftingi pyöri. Menikö niinku riftingissä? Meni vähän niinku riftingissä, vähän ehkä liukkaat pyörät tähän hommaan, kun ne kuumenee niin paljon. Nyt oli hyvä, että ajaa liukkaalla pyörällä, niin se tuo sitten uusia juttuja, että sitten kun kupia oikein ajaa ja panee oikein pyörät, niin ei säikähä sitä, vaikka lähtee luistamaan täällä luistamaan. Joo, mä en tahtonut saastaa tuota tilannetta muilla pyörillä. Joo, ei saa. Ylivoimaisesti eniten antava reeni. Tää on ollut oikea tyyli, kun tää on nyt niinku 4. kerta ja ne on aika lyhyisiä kumminkin ne ajomäärät, mitä on ajettu. Mutta joo. On hyvä viilis. Nyt kun saatais oikeat pyörät ja vielä yksi kunnon reeni, niin sitten voisi oikeastaan kilpailuun lähteäkin. Ei tuloksellisesti, mutta sen takia, että vähän niin kuin on jo sinuuttana. Joo. Ei täällä oli hyvä tämmöisillä pyörillä ajaa, niin saa vähän kikkailla. Siis tosi liukkaat ja epävakaa. Siis tarkkuuttahan siinä tuossa pyörässä ei oo.
ole niin kuin mitä sitten oikeassa pyörässä. Mutta se on sitten helppoa. Tuntuu niin kuin, kun tämmönen vetelä juttu tässä, sitten pannaan semmoiset oikeat renkaat siihen, kun on täsmälleen, kaikki on justiin, niin kyllä tää on helppo. Mutta on tää aikamoinen prosessi ollut. Niin se on. Se alkoi ensin mentaalivalmennuksesta, by Lindell. Niin se on semmonen, joo, sä oot aika hyvä oppimaan. Joo, mutta kyllä on ollut. Ja tämä varmaan tullaan muistamaan. Lähetkö mulle huoltoon? Lähde. Joo. Totta Mennään kai. yhdessä. Mennään. Joo, ei siinä. Mä en tiedä onko tää jopa lopetuskohta tälle videolle, mutta kiitoksia kaikille ja eritoten Tomille. Sanotaan, että mulla on ollut korvaamaton apu siellä hallilla auton rakennuspuolella, mutta kyllä täytyy sanoa, että kaikki se tekninen rakentaminen, tekeminen ja ennen kaikkea sä oot justi oikeanlainen tyyppi, ketä mä tarvin niinku siihen, että kun mä tyhjästä alan ajamaan. Että kaikki ne neuvot ja avut ja tuki, niin kiitos. Kiitos.